Moikka. Ei hätää is a nice little phrase that you can use when something's going wrong or when you need to reassure somebody. For example, if somebody sends you a message that they are late, anteeksi, mä oon myöhässä, you can reply with ei hätää. A good translation for ei hätää is no worries. Let's do a 3+1. Ei hätää. Ei hätää, ei hätää, sun vuoro. And with ei hätää, it's important to get your long and short vowels, right? So you want the first a there to be short, ha, and then the second one is nice and long. A, hätää, hätää, ei hätää, ei hätää, ei hätää. Kiitos ja ihanaa päivää.